teille taas. Pitkästä aikaa, no ei se vaan niin pitkä aika ole oikeastaan, että aika sinänsä lyhyt aika, että ei sinänsä vaan niin pitkä aika, mutta pistää tää hiiri vaikka siksi aikaa. Sen näin, niin otetaan sille tämmönen tuote, eli meillä 2 vuotta. Mä tein tästä, meillä on tämmönen, oikeastaan iso, ilmastaisin. Meillä on mini cooler warmer, eli kylmä warmer box, mistä, eiku tuolla, mini cooler warmer, kautta warmer, kylmä kautta lämpölaukka, eli se on, jääkaappi, jossa voi kylmentää, pitää kylmänä tai lämpimänä. Lämpimänä tai kylmänä. Kumpaa haluaa laittaa sieltä. Kumpaa haluaa. Myös kylmänä mä pidän tämän juomani, niin kun mahtuu mahtuu 6, tää on 4-litrainen, eli tänne mahtuu 6 33 senttilitran juomapulloa tai tiedäkki. Tollakin on tuossa. Sitten mulla on tämmönen toinen, tuossa näette sen kohta, kun mä käyn niin täältä. Sitten mulla on myös tällainen. Puhelimeen laitetaan. Tää on tämmönen kun Thermo Jack Up Controller Portably Geometer iOS ja myös Android compatible. Eli tämä on suomennetuksi niinku appi lämpömittari älypuhelimeen tai taulutietokoneeseen. Eli niinku kannettava lämpö- ja kosteusmittari älypuhelimiin ja taulutietokoneisiin. Tarkkuusanturi. Toimii on paristoa. Joo. Ja mulla nyt on iOS-puhelin oikeesti, mutta tääkin on mun puhelin, mutta on radiopuhelin. On radiossa, kun me tehdään lähetyksiä siellä, jos voi todeta WhatsAppista, niin tää on siihen tarvittu puhelin, mutta mä testaan, niin kun se mulla jos on latauksessa, kun tänään käyttäisi. Testataan tänne. Otas toi QR-koodi. Otetaan se näyttö toisen välistä. Otetaan sitä täältä. Mennään ottaa täältä. Niin. Otetaan tämmönen, että tämän voi laittaa vielä 2 tällaista. Johto, anturi on tossa. Johto on siinä oikeastaan. Johto on siinä. On siinä ja sitten itse anturi on tälle, että ottaa pois tästä. Niin tossa on anturi, tossa noin. Ja tänne voi siis tälle tohottista laittaa johto tähän ja tai toinen johto tai tuonne. Ja sitten on tälle, että täällä on suoksta, niin tästä voi laittaa kaulanauhaa tai johonkin kaulanauhaa tai avaimen perään, niin se kulkee mukana. Tätä. Tämä tässä tulee tänne. Näin ikkeästi. Toinen tulee tänne.
kuulake liitetään tänne, ettei pää näin kohta. Tai sitä ei vaan apua vähän tässä mallista. Sitten voidaan, sit laitetaan tää lämpimittari vaikka. Oota sitten, tossa. Lämpimittari vaikka tähän. Ja tää lukee, että minun olisiko päivä tänään on. Ja sitten lukee, monesko päivä tänään on, kuukausi ja vuosi. Sitten mikä päivä tänään on ja sitten kelloaika. Ja sitten että edes on yhdistyy. Ja sitten lukee maksilämpötila, mikä tän hetken on korkein lämpötila ollut. Sitten kurre temperatuuri, eli mikä tän hetken lämpötila. Sitten min temperatuuri, joka on kaikista pieni ollut tähän mennessä. Tänään. Tämä on humidity, se on niinku 16%. Näin. Ja näin on muuten. Ja näin. Näin se toimii. Tällä hetkellä tarvitaan, onko lämpötila 26.6 ja sitten alin lämpötila on ollut tänään 25.3. Tän hetkinen lämpötila 25.3. Mutta se on muuttunut ja kosteusaste muuttuu, kun se ei vielä ollut täällä näin kauheasti täällä näin, niin sit se ei sinänsä. Täällä on ollut tää mittari täällä, niin se ei ole vielä, se pitää olla vähän aikaa ennen kuin se näyttää oikeutta sen takia, että se laskee sitä lämpötilaa tai nousee lämpötila siitä lämpötilaa, mikä ilmoittaa, että kun se ei ole ollut korvassa se lämpötila, niin pitää tämä ottaa, että se laskee tarpeeksi tai nousee sitten sen mukaan, mikä tämä oli lämpötila. Näin.
Että mä ostin sitä vuoden vuosina, että tohon laitetaan sitten. Mut näin katsotaan. Ei mitään, jatketaan seuraavaan tuotteeseen ja näin. Sitten seuraava tuote, joka on tämä mini-kuten jääkaappi. Rissyttä. Täällä aiheuttaa suklaalevyjä ja suklaapatukoita ja sitten pissivettä. Kun mä katson, no nykyään myös kun pystyy muutenkin katsoa, kun viikonloppuisin niin arkisinkin tuli katsottu, mutta ennen kaikkea perjantai tai sunnuntaisin tuolla ei katsottu ja lausunnolla lähetys, niin yksi metin jälkeen sitten katsotaan jotenkin. Siinä aikaa nollalla vasta alkanut tehtyä. Sieltä tulee sitten ollut aikaa. Ja on sitten mä. Ja lokuvia. Mä en tiedä, että se on. Että tervetuloa tänne, tai siis joku. Mä oon ollut video katsomassa, jos katsottiin tähän asti. Katsotaan tästä. Tää toimii siis sähköllä, mä voin tykkää joku auto jonnekin tänne. Sitten jos haluaa, niin ihan normaali verkko virtaa. Täältä ensimmäisenä tulee ja katsotaan välitään meidän. Eli tosiaan kaksi piuhaa. Toinen on tämmönen, no missä on sama pää, niin voi laittaa tuonne. Toisessa on tämmönen neliskulmainen, pää. Tämmönen. Sitten toisessa päässä voisi laittaa autosytkettimen, jos haluaa autoa laittaa tuonne. Sitten tässä on niinku, toisessa on taas tämmönen perinteisempi pää, jos sitten on toisessa päässä täällä. Voi laittaa suoraan pistorasiaa, jos sitten ei halua laittaa tuonne. Tää tulee autoista käytettäväksi matkailuautoissa, matkailuvaunuissa, autossa ja myös kotonakin sitten. Mitä kunkin tuohon? Tuo kaffi. Rakenne. Tuote on suunniteltu ja valmistettu voimassa olevia direktiivejä ja standardeja noudattaen. Sitten täällä lukee, että lue käyttöohjeen käyttöönotto ja säästä se tulevaa tarvetta varten. Kiinnitä erityisesti huomiota turvallisuuteen. Tekniset tiedot, eli tää on 4 litraa, eli tänne mahtuu siis toi 6 tollasta 33 senttilitran pyssypulloa tai juopulloa tai yhtälökkä. Ja tosiaan tää on sitten mitaton tilanne, kun 185 kertaa 255 kertaa 290 mm. Eli leveys on 185 mm. Syvyys 255 mm ja korkeus
1991. Ja toiminta, lämmittäminen ja jäähdyttäminen. Ja se lämmittäminen on sitten tota noin, niin sitä, että halutaan pitää lämpimänä tuota. Jäähdyttäminen on sitä, että halutaan pitää niin kuin kylmänä tuotteita. Ja ei oo. Ja tää toinen pää on 12VDC, eli tämä, jolla saa autosta, sitten toi toinen on 220-240VAC, jolla saadaan tää normaalista pistokkeesta. Ja tosiaan, paikka tällä on 2.1 kg. Ja tää siis lämmitys vie 35 wattia. Ja lämmitys ja jäähdytys vie 35 wattia ja sun autossa, 36 wattia sun autossa tällä näin. Mut sit jos on 220-240 pH, eli täällä pistorosessa suoraan ja pistokkeessa, tuon arvauspistokkeessa, niin sit se lämmitys kautta jäähdytys vie silleen, että autossa lämmitys vie sillä 35 ja jäähdytys 36. Ja sitten jos vielä normaali pistokkeesta ottaa pistorosesta, niin lämmitys 45 wattia ja jäähdytys 48 wattia. Ja käyttöajat tämä kannettava kylmä kautta lämmityslaukku on tarkoitettu käytettäväksi sekä sisä- että ulkotiloissa. Esimerkiksi kotona, autossa, veneessä tai leirintäalueella se on helppo kantaa ja toimii sekä 12 että 230 voltin käyttöjännitteellä. Puoliodetekniikan ansiosta sisältö pysyy kylmänä tai lämpimänä ilman kompressoria tai kylmäainetta. Laukku toimii tehokkaammin, kun sisältö lämmitetään tai jäädytetään valmiiksi. Kylmälaukku ei pysty lämmittämään ruokaa, mutta pitää sen lämpimänä. Tämä on enimmäkin tarkoittu niin kylmänä pitoa, ja siis me tarvitaan perinteinen prioriteetti on kylmentää tuotteita. Siihen me hankin kylmentää. Ja tarkista, että tuotteen jännite vastaa sähköliitännän ominaisuuksia, eli 12VDC tai 12 wattia DC tai 230 wattia AC. Muista irroittaa 12V-liitäntä, kun moottori on sammutettu. Muista irroittaa 12V-liitäntä, kun et käytä laukkua. Eli joku käytän tästä kirjoittaa. Sitten tässä lukee, varmista, että johdot on liitetty huolellisesti, löyhä liitäntä voi johtaa ylikuumentumiseen, kylmäkuumentumiseen ja laitteen toiminnalle. Tuotetta ei saa muuntaa tai muuttaa toiseksi. Tuotetta ei saa altistaa sateella tai kosteudella. Laitetta ei saa käyttää veden lähellä eikä kosteissa. Älä koskaan sieltä tuotetta kuumille pinnoille tai avatun läheisyyteen. Älä tuki ilmanottoa ja tuuletusaukkoja kylmälaukun takana ja sivuilla, koska tällöin kylmälaukku voi ylikuumentua. Älä vaihda toimintatapaa suoraan lämmityksestä jäähdytykseen tai päinvastoin. Laukun on annettava olla käyttämättä 30 minuuttia ennen toimintatavan vaihtamista. Älä huuhtele laukkuja kloorilla. Älä käännä laukkuja kloorilla. Joo, sillä se on sitten. Muissa on muita ohjeita. Tää 30 on toi normaali.
Ja 230 on normaali ääni. Se on normaali ääni. Testi. Mut se paikka piti tehdä tälle. Mulla on tiedossa jo se paikka. Mutta te voitte katsella tästä, se niinku hoituu tässä. Mutta ette näe mitään. Niin kumpaan suuntaan. Tästä siivous lähtee. Tää normipaikka on siinä, missä te nyt olette, niin tää voi valita täällä. Ja nää voisi ottaa johonkin muualle tai tohon kohta, mutta siivota tän. Xboxia ja keittyy vähän aikaa, niin tää voi laittaa sitten tästä hetkeksi. Hetkeksi tota meni pois. Kannattaa se löytyy tääkin pää. Kamera on tota ihan apua. Suojus löytyy. Muksu. On tehty kenttä. Oliko se vähän tuossa? Oliko se nyt hetken tuossa? Tai isomman olisi löytää. Löytyy ne täällä posta. Tää saa olla tää kromekasta tällä pitää. Mm.
30 että jäätty. Eikö se? Ei puolella. Sisään ja käännetään vähän fekaa tälleen, niin johtoa sisään. Mitäs tästä pitäisi laittaa? Tästä tarkemmat ajat, eli tarkista, että virtapainikelaukusivussa on stop-asennossa. Eli stop-asennossa pitäisi olla. Stop-asennossa, eli off on. Off, joo. Joo. Off, joo. Sitten. Nyt se stop-asennossa on. Liitä virtajohto kylmälaukun kylmälaukkuun. Eli tää nyt oli tää mikä. Tekstä päässä. Eli tää oli tää. Normaali pistoke on toi 230 kaa. Sitten me. Sitä väliä kun me pitää laittaa, ei kai. Noin. Noin, se on siinäkin nyt joku kunnolla kiinni siinä. Sitten virta lähtee, se laitetaan tämä. Virta töpseli laitetaan. Mm-hmm.
tähän. Sitten liiteo tai virta lähteiset jo. Auto 200 V liitäntä tai 230 V watin verkkovirtaliitäntään. Valitse DC tai AC tila tasa tai vaihtovirta käyttämäsi virta lähteestä riippuen. Eli toi niin. Aak laittaa aak. Noin. Sitten sen jälkeen kun se on tehty, aseta kytkin asentoon Colt, vihreä merkki valo palaa. Huoltaminen, puhdista kylmälaukku kosteella liinalla ja miedolla puhdistusaineella. Puhdista kylmälaukku kosteella liinalla ja miedolla puhdistusaineella, esimerkiksi astian pesuaineella, älä koskaan huuhtele laukkua juoksevalla vedellä. Ja tämä voi puhdistaa näin, että huolehtiminen, puhdista kylmälaukku kosteella liinalla ja miedolla puhdistusaineella, esimerkiksi astian pesuaineella, älä koskaan huuhtele laukkua juoksevalla vedellä. Tätä voi puhdistaa, ei juoksevalla vedellä, mutta voi puhdistaa niin kuin kosteella liinalla, jossa on vaikka mietoa pesuainetta, eli astian pesuainetta. Mieto asti pesuainetta. Löytää tänne Colt, eli kylmä. Tää on muuten aika hiljainenkin vielä. Ei mikään äänikin. Sitten saa olla siinä. Noin 30 minuuttia, eli puoli tuntia, niin sit se olisi niinku oikeassa kylmä. Sit se olisi kylmä tällä. Nähdään sitten taas ensi jaksossa, palataan klippi tästä kohta, kun näin.